Jaha, terve vuo. Tuossa Kiruven metsäpäivillä kävi tappaamassa minua eräs henkilö, joka lähetti minulle tämän ponssekirjan. Minäpäs tuonne ihan koppiin tutkimaan tätä vettä pikkusen sattaa tähän vähän tätä kirjaa. Mukia kirja. Joo, tosiaankin niin lahjoitti tuon mulle tämmösen. Pitää nyt sanoa, että on aika lailla niin kuin, mitenkin nyt voisi sanoa, ponsen sisäpiirissä aika vahvastikin oleva henkilö. Tämä ei tarvitse kiitellä, että ei tarvitse mainostaa. Niin ei mainosteta, mieltikin kyllä mainostaa. Aika lailla syytäkin olisi mainostaa, mutta ei mainosteta nyt sitten. Mutta tässä vaiheessa kiitoksia. Tosi mielenkiintoinen. Mä monena iltana olen lukenut ja tutkinut. Silloin kun minä tuon Einari Wigrenin elämän kerran luin, tuon Antti Heikkisen kirjoittaman, niin minä silloin oli, että saisi enempi olla vähän noista niin kuin sitä prototyypistä, niin kuin se koneen kehittelystä juttua. Nyt on tässä kirjassa sitä on. Eli Ponssen maailman parhaita metsäkoneita 50 vuotta. Tässä sitä kyllä on. Eli täällä on koneen kehittelystä, miten se on edennyt. Ja siinä on ensimmäinen Ponsse, eli ensimmäinen Ponsse Dino on siinä. Siellä on insinööriä, siinä on se ensimmäinen Ponsse on ja siinä on Ponsse Pats, neljäs valmistettu Ponsse Pats on siinä ja täällä on monenlaista. Ja juuri sitä kehityksestä täällä on myös niitä protoja sitten, erilaisia joita on testattu, siinä S15, legendaarinen S15. Täällä on niistä testeistä, mitä niillä on ajettu. Ja sitten yleensä tuosta kehityksestä, miten se on kehittynyt. Mutta on se niin kuin Ponssekin sanotaan tuommoisessa. Täällä on myös HS16 on täällä. Siinä on Barbo. Barbo on muuten olemassa tuommoinen. Sitä aikoinaan, minä kävin silloin 2-3 vuotta kahtomassa yhtä Barboa Heinäveellä. Se on tosiaankin se on olemassa semmonen kuin Barbo. Niin siinä on HS10. Tuossa on HS16. Siinä on tämä HS16 Ergo, joka tämä on. Niin onhan se aikamoiset. Sanotaan noin kuitenkin siinä aikanaan, silloin kun se on lähtenyt 80-luvulla kehittelemään harvesteriakin. Niin se on loppujen lopuksi aika pienvalmistaja on ollut Ponsse. Tai onkin silloin pienvalmistaja ollut. Eli sen aikamoisia ponnistuksia voitin. Ja sillä aika muutamat semmoiset innovatiiviset henkilöt on sitten niin suonneet. Ja tietysti Einari sitten, että on ollut sen näkemystä, minkälainen pitää sitten tehdä siitä koneesta. Einarilla on aina siunaus sitten käyty esittelemässä suunnitelmat, että mitä mieltä tästä ja minkälainen se pitäisi olla. Niin on kyllä tosi mielenkiintoinen kirja kyllä lukkee tätä Ergon. Tuossa on Ergon moottorikki kumminkin joskus ollut lähellä tulla tuohon tähän Ergon. Kumminkin ollut tulla, mutta se on sitten tullut tämä katepillariisi. Nyt niissä on Mersu. Täällä on just näitä protoja esimerkiksi tuosta ensimmäisistä, sanotaan silloin kun se vaihtui tuo malli, niin
nämä pyöreämuotoiset on ollut. Ja siellä on myös protoja sitten tuosta skorpioonista. Tosinkin Ponsselta löytyy näitä kirjoja. On tosi mielenkiintoinen tämä mikä Arttu Käyhkön tekemä kirja. Ne on kyllä tosi mielenkiintoista kyllä lukke tästä Ponssen historiasta. Mutta minkälaista se on ollut? Lähtee niin kuin tavallaan puhtaalta pöydältä aina, niin kuin saattaa, kun skorpionikin on suunniteltu, on sanottu, että puhtaalta pöydältä lähdetty miettimään. Mutta on se kyllä aika melkoista hommua se on. Että jos minä sanon, että siellä Enari Wigren, niin tuossa elämänkerrassa ei ollut niistä protoista hirveästi, mutta niin tässä kyllä on, että tuli niin kuin tuonne kehityskaari, niin aika hyvin tuli tästä kirjasta, jos on kiinnostus sanotaan Ponssen historiaan tai yleensä mehtäkoneen historiaan, niin Ponssestahan tämä toki kertoo. Niin kannattapa, minä et varmaan ole tuolla, onko Ponssen verkkokaupassa. Minä äsken tuossa kahtelin Ponssen verkkokauppoa, äkkiseltään en löytänyt tuota kirjoa siitä. Toinen mikä minä yhden kerran menisin tilata, oli aikoinaan tuli Ponssen historiasta se CD, tai tuo DVD-levy. Puupia en silloin tilana. Nyt ei näy enää olevan verkkokaupassa sitä myynnissä. Jospa se jostain, niin tulisi tulisi se eteen. Minä olen katsellut noita huutonettiä ja muita, jos joskus sattuisi, että tulisi se CD, DVD eteen, jossa on Ponssen historiikkia. Niin senkin näkisi vielä, niin kun ne varmaan on silloin kuvattu osa jo elävää kuvaa ja osattu kuvata, niin tämä on se niin kuin tämäkin, niin jos patsi verto, niin on se valtava, sanotaan semmoinen edistysaske ollut tämmöinen. Niin kuin tämä Ergokki. Ja on suunniteltu kaikki nollasta, niin kaikki nuo sähkösysteemit ja harvesteri, piäkki ja nostur ommo suunnittelua. Tämä on se aika hurjo. Ja kuitenkin sillä tavalla, kun muistat, että se oli niin alakuun sillä aika oikein pienvalmistaja silloin. Oikeastaan se nousu alkoi silloin 90-luvulla Ponssella. Harvesteri ja sitten ajokoneet. Oikeastaan ajokoneesta aloitettiin. Ja ajokoneet on ne ensimmäiset ja sitten ruvettiin 80-luvun alakupuolella miettimään, että josko tuo motokourakki eli harvesteri. Ensimmäiset harvesterit ne oli tehty tuohon ajokoneesta vähän lyhennettiin runko. Ennen niinku oikeita varsinaisia niinku tämä Ergo on niin varsinaista niinku harvesteri. On se melkoista touhua se on ollut. Kun lukkoo tuon kirjan niin se on kyllä minkälaista se on se prototyyppin kehitys ja tullut välillä takapakkia ja välillä on sitten tullut taas, sitten on tullut palakintoja ja niin kuin skorpioneja, että syömähammas on nyt, eli niitä mä nyt todella paljon niin Ponssella. Ja sekin on käytännössä niin kuin puhtaalta pöydältä, sillä on vielä Einari ollut elossa, kun skorpioni on lähdetty suunnittelemaan. On niin kuin tavoitteena, jotta niin kuin suunnitellaan semmoinen, jota ei ole ollut, muilla ei ole. Tämän tyyppistä ratkaisua. Eikä sitä ole. Mutta niin se vaan Ponsse sen teki sitten. Nythän Ponsse on monikansallinen yhtiö. Mutta kun miettii paljon, kun siihen tuotekehitykseen on joutunut laittamaan, niin kyllä. Mutta en sinä säily siinä kilpailussa, jos et kehitä tuotteita. Ei sinä säily. Mutta kerrassa mielenkiintoinen kirja, että kiitokset ja terveiset ja hyvää syksyä. Hänelle vielä, joka tämän kirjan lahjoitti. Tosi mielenkiintoinen kyllä lukke. Tämänkin tavallaan syntytarino tämä Ergonkki. Minkälaisia vaiheita on käyty läpi. Mutta semmoista se on.